Ponto ja naapurinkoira Pontokoira oli oikea lörppö. Eräänä päivänä se tapasi Rifin, naapurinkoiran, ja silkasta juttelun halusta se alkoi kehua tälle koppinsa hyviä puolia niin vakuuttavasti, että Rifi halusi päästä kylään. Ponton koppi oli lämmin ja tilava asian kuuluvia kohteliaisuuksia lausuessaan Rifi huomasi kopin nurkassa suuren hyvältä tuoksuvan luun. Vesi herahti sen kielelle. Miten saisin luun omakseni, se mietti. Rifi oli nokkela koira ja niin se keksi sanoa pontolle. Joku soittaa ovikelloa. En minä mitään kuullut, Ponto vastasi varmasti soitti. Silloin Ponto, hyvä vahtikoira kun oli, ryntäsi haukkuen täyttämään velvollisuuttaan. Häri nappasi luun ja jyrsi sen nopeasti loppuun. Ponto järkyttyi syvästi. Kehenkään ei voinut enää luottaa.